Timo Adamson, Janne Jämseen, Kirill Artamonov, Tobias Holmqvist, Ragnar Mehisto, Robert Koisinen, Pekka Ruippo, Henrika Nissinen, Sauli Jalola, Pekka Keränen ja Aimo Niemi. Siinä kaikki 30, jotka sinne lähtee. Se on aika iso määrä autoja yhtä aikaa radalla, mutta kyllähän sinne mahtuu, kun peräkkäin ajelee. Ja nyt katsotaan tässä tuota tokana lähtevän Mikko Laine ja Joonas Nissisen välissä suhdetta. Mistä tuleeko ensimmäisessä mutkassa jo Laineelta hyökkäys ja Johan Svaan, joka on pisteessä toisena, niin lähtee viidentenä. Hänellä myöskin aika paljon siellä tekemätöntä työtä. Nissinen on tällä hetkellä pisteessä kolmantena, lähtee siis ekana Laine pisteellä. Anteeksi, Laine ykkösenä lähtee kakkosena ja Nissinen on tällä hetkellä pisteessä kolmantena ja lähtee ykkösenä. Eli siinä on siis aika isot jutut ratkaistavana sitten. Tosi nätisti aikaisessa vaiheessa saadaan. Kaikki pääsee ottamaan sen oman paikan jo tässä vaiheessa. Tullaan todella hiljaa, jopa vähän ehkä liian hiljaa, ettei vaan siellä sitten tulpat paukkus. Tossa kun lähtee oikeaan aikaan sitten polttamaan sitä polttoainetta siellä ja saa sitten hyvän vauhdin, niin nyt tullaan todella, meikä sanoisin, että juosten pysyisi vauhdissa ja sieltä lähtö. Ei vielä, lähdetään lämmittelykierrokselle. Kädet pystyyn. Sen merkiksi, että ei onnistunut vielä tällä kierroksella, en kyllä ymmärrä. Se näytti siltä, että kaikki oli tosi hyvin, mutta jostain syystä lähettäjä ei sitten hyväksynyt tuota lähtöä kuitenkaan. No nyt otetaan sitten vielä vähän aikaisemmassa vaiheessa tuo nippu kasaan ja sehän sitten tarkoittaa sitä, että jos yhtä hiljaa mennään, niin päästään poksuttelemaan niitä sytytystuoppia sitten uudemman kerran. Joonas Nissinen, paalupaikka herrasmies, niin kuin tuossa Sami äsken puhui, niin tässä on nyt, tässä pitäisi niin kuin Laine hoiti hienosti hommassa äsken, hän tosiaan taistelee tämän sarjan mestaruudesta jälleen tänä viikonloppuna, Svaan kumppanit, niin nyt katsotaan sitten, kestääkö TDK, kenellä? Nyt en ymmärrä, miksi tullaan näin älyttömän hiljaa, mikä tässä on nyt se logiikka, että täällä tullaan 10 kilometriä tunnissa tähän mutkaan, tämä ei... Ei nämä autot tämmöisestä tykkää, mutta katsotaan. Poksutetaan tulpat siellä, niin siinä tietää, että hän saa vetää niihillä kun haluaa ja homma on sitä myötä päällä ja nyt mennään! Noniin, nyt saatiin lähtö. Mä en tiedä, kaikki on ostanut samasta tuota pukukaupasta tuon sadekelin puvun. Ihan samaa, nyt on aika, voisin sanoa, että sinne jäi sitten useampi auto hetkellisesti ja sitten lähtee rengas lähtee, nyt hajosi pahasti jollain sitten. Se auto siellä ensimmäisessä mutkassa. No niin, siinä kärkeen Laine toinen, onko Alex Aloharju siinä vielä mukana ja Tero Saari ja kumppani, katsotaan kun se ajaa siellä pyörii, oi, siihen tulee iso kolari sitten nelospisteelle. Ei tota renkaan irtoamistakaan nyt ihan joka päivä näe. Autot on sivussa ja päästään jatkamaan. Ohitus tullaan heti tuolta. Mikä se on Laineen sijainti? Laine on tällä hetkellä toisena, mutta sitten tuolla takana niin tulee, katsotaan kohta, kun mennään linja yli, että mikä se on se sijoitus. Ei mitään käsitystä tässä vaiheessa, täytyy olla rehellinen myöntää. Kun mennään maaliolle, niin Nissinen johtaa, Laine toinen, Saloharju kolmas, Kataja neljäs, Svaan viides. Tero Saari nostanut, pudonnut sieltä vähän on, ja Vesa Salminen noussut, Fredriksson, Salenius, Leppänen, Saksman, Fokin, ja Fokin ja Aleksi on tässä ehkuttanut, mutta Fokin piti tässä. Oman paikkansa. Mutta huomasitko sen, että Svaani teki hienon ohituksen tuohon, kun lähdetään tuohon pääsuoralle, niin siihen, mitä ollaan spekuloitu, että sinne voi syöksyä, niin hän haluaa sarjan mestaruutta tälle vuodelle ja teki todella tyylikkään ohituksen Svaan vähän aikaisemmin. Ja katsotaan nyt, mihin se siivittää. Nissinen, kärjessä Laine,
siellä ja nyt kun Tero Saari kouluttaas vaan ja siellä sitten ottaa tuo paikan takaisin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vitos paikan. Tästä tullaan tähän mutkaan, missä Vaani teki äsken hienon ohituksen, eli lähdetään uudestaan pää suoralle, eikä saa sitten enää sitä sukellusta, mutta siellä keskivaiheella, onko Leppänen sukeltaa, kyllä. Svaan pudotettu kuudenneksi. Kato Ville Leppäsen nousu. Kaveri nousu 11 sijaa jo kahdessa kierroksessa. On huima tällä hetkellä. Ja Nissinen ajaa kärjessä nopeamman kierrosajan. Siinä on nyt Mikkolainen kohta pakko vastata. Täällä on vielä vajaa 5 minuuttia kilpailua. Eikä aika kyllä riittää, mutta nyt ei saa päästä Nissistä karkuun. Laine on pistejohdossa. Nissinen on kolmantena. Svaanille on ikävä paikka, että hän on kuudentena. Hänen pitäisi saada nyt tuolta päästä ylöspäin nopeasti. Ja sinne jäi taas. Autonumero 47 näyttää olevan, eli siihen jäi. Onko 87 nyt taitaa olla? Onko Fokinista kyse nyt taitaa olla sitten joo, siellä? Joo, Jani Fokin. No niin, siihen jää sitten. Nyt on muuten Eilis Fokini parempi tässä lähdössä kuin iskeä. Totta kai. Totta kai. Näin tullaan. Tämä on nyt se hetki, kun poika voittaa isä. Voi sanoa joulupöydässä. Nissinen, Laine, Kataja, Salo, Harju. Saari, siinä viisi parasta vaan. Kuudes Salminen, Ville Leppänen tekee, no nyt seurataan Ville Leppäsen otteita, hän on tuossa samassa puvussa kuin kaikki muutkin tuolla radalla, eli helppo spotata tuossa auto. Numero 74 kääntyy nyt tuohon nelosmutkaan, vähän vihreä musta kate siinä autossa, näin vasemmalle. Ja katsotaan mikä on Ville vastaus, hän on nyt aivan liäkeissä tällä hetkellä. Vaikea väsittää välillä, että onko tämä lämmittelykierros vai kilpailu, kun siellä mennään pitkät matkat kaksi autoa vierekkäin, mutta se on vaan sarikkeli sellainen, että se antaa mahdollisuuksia. Sieltä haetaan taas tuolla suomutkalla, niin vaihtuu sijaan, että katsotaan kohta taas, että mikä siellä mennään. Mutta hei, ei ole Laine päästänyt karkuun Nissistä ihan mahdottomasti. Näyttää siltä, että Laine ja Nissinen niin tosissaan niin ajaa Katajalta ja muilta kavereilta karkuun, että ei ole heillä. Heillä tässä nyt niinku haastetta. Mut nyt Laine, iske Nissiseen. Mitä näyttää, että Laineelle vähän meno maistuu ja Nissinen ei tässä erässä pääse ihan niin helpolla kuin edellisessä erässä. Ja katsotaan, onko Mikko Laineella nyt sitten se tila, että haluaa hyökkää. Katso Leppänen, nelospisteen vasemmalle tuosta noin tulee ja on aivan liimautunut tuohon valkoiskypärän kuljettajan, joka on edessä, hän on Vesa Salminen, auto numero 5. Ja nyt katsotaan Leppänen tuolla takana, sua lenkillä, oi, yrittää vähän jo Salmista haastaa. Noussut jo 11-12 sijaa ja nyt tulee rinnalle tuossa varikkon mutkassa sisään tulossa ja menee tuossa vihreässä etukatteessaan ohi. Ja nyt tullaan tähän sitten vielä yksi mutka vasemmalle ja sitten oikealle pääsuoralle. Ja Ville Leppänen on kyllä ajamassa nyt huimaa ajoa. Nyt jos katsot Nissisen ja Laineen ajo, kun tullaan tähän metsälenkille ja sitten ehkä suolenkille, niin suolenkillä näytti siltä, että Laine oli jotenkin nopeampi sen suolenkin, mutta sitten hävisi tuossa viimeisissä mutkissa. Mutta katsotaanpa uudestaan, nimittäin nyt näyttää siltä ihan selkeästi, että Nissinen menee tuonne Lainetta karkuun. Ero on aika huima, mutta kun tullaan suolenkiltä tuohon stadion alueelle, niin katsokaapa siinä vaiheessa se ero sen edellisen kierroksen, mitä Laine sai aika hyvin kavennettua. Ja nimenomaan nämä mutkat tästä, niin Laine sai ajettua jotenkin. Tässä on joo, niin kuin Laineella tähän paljon paremmat linjat ja sitten täällä takana, niin ei. Sitten tästä hävii sitten, ne pari mutkaa, mitkä ottaa hyvin, niin Laine hävii sitten tässä niin kuin pikkuhiljaa. No nyt katsotaan, pysyykö, oppiiko sieltä, että onko eri välitystä siellä sitten. No välitystä mä nimenomaan mietin tässä, että tässä on niin kuin. Näissä mutkissa hävii todella paljon. Joo, kun tässä nyt, kun jos saisi tässä pidettyä sen välin lähempänä, niin pääsisi iskeä sitten tähän vikaan mutkaan. No nyt se on vähän pienempänä se väli kuin äsken, eli. No onhan tässä se tietysti optinen illuusio, että ajallisesti ero on sama, mutta kun vauhti on eri, niin se näyttää se väli erilaisen. Mutta jotenkin näyttää siltä, että tässä vaiheessa, niin. Tähän mutkaan Laineen Mikolla, kun tullaan tähän uudekkiin, on parempi tuohon sisälle ja sitten tästä saa vielä imettyä. Niin tässä on ne Mikkolainen mutkat, mitkä oli todella hyvin ja nyt katsotaan, miten sieltä tullaan. Mä seuraan tätä Laineen kamppailua täällä, niin katossa
mitä muuta siellä nimittäin suolenkillä tapahtuu ja no, sattuu. No mä katson just Adamsonin otteita tässä näin, autonumero 31 nousit 11 sijaa, taistelee Johan Fredrikssonin kanssa tuosta kasipaikasta tällä hetkellä. Adams on kyllä ollut liekeissä kyllä, kyllä myös. Nyt on minuutti aikaa enää ennen kuin sieltä hakee jo, haetaan jo päät tuomaripisteelle, niin tuota viimeisen kierroksen kylttiä, eli nyt pitäisi jonkinlaista liikettä tehdä suuntaan tai toiseen tuolla akselilla Nissinen Laine. Taas on Laine. Näyttää koko ajan siitä, että Laine olisi asemissa, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi lähellä iskeäkseen. Se voi johtua vaan siitä, että Nissinen kontrolloi kisaa. No, viimeisellä kierroksella Nissinen katsoo taakseen ja jaaha, kilpaveli, ja Nissinen tietää sen tilanteen, että tässä ei varmaan sitä ainakaan sitä koloa enää löydy, kun mitä nyt Nissistä tunnen, niin ei varmasti tule sitä paikkaa, mihin voi sujauttaa. Laine, jos haluaa tuo kärkipaikan tuosta ottaa, niin se pitää olla aikamoinen sellainen tekemällä tehty se aukko. Joo, ja Lainehan johtaa tällä hetkellä pisteessä, että ei toi tokanat maaliin tule, joka on niin kuin huono juttu. Ei missään nimessä, ja nyt kun saadaan lähdetään hakemaan finaalipaikkoa, niin Lainella olisi erittäin hyvä paikka finaaliikin myös, niin kun puhutaan tämän viikonlopun varmistelemaan mestaruuksia tai muuta, niin fiksu ajoa. Niin kuin Laine itse tietää se, että jos hän tulee toisessa tänään toiseksi huomenna voittaa, niin se riittää. Ihan varmasti, ei mitään epäselvyyttä. Mutta aina tietysti, jos voittaa molemmat, niin se on vielä varmempaa. Mutta kaksi. Tullaan. Hyvin kontrolloitu kilpailu molemmilta. Niin se sieltä varmaan mahtava, mutta hieno lähteä ajamaan varmaan tuossa fiiliksessä, kun tietää, että on nopea, kärjestä karku ja homma toimii. Niin. Ja vaikka rata kuivu, niin silti sai pidettyä sitä vauhtia yllä siellä. Ei ole mitään hätää. Ja nyt näyttää siltä, että ei ihan heti edes sada. Tuolta pieni sadepilvi on tulossa, mutta itse asiassa on se tulossa.